tästä jatkoon menon tai Winner Bracketin jatkoon menon. Kyllä se on Black Forest, kuule pojat. Black Forest, sivilisaatiot identtiset, kyllä. Spanish, Mongoli, Keltti ja Aztekki. Max Aztekilla, kuten odottaa, saadaan. Katsotaan, miten pelaajat lähtee muuraukseen, mutta jos nopeasti saataisiin katsottua kuitenkin positiot ensin. Täällä on toisella puolella flänkkinä Mr. Joe. Mr. Joe on Pikeä vastaan. Pike on Spanish. Mr. Joe on pokettina on Love Cheng, joka on Aztekki. Taas Pikellä on Keltti Ruben Stock. Toisen puolen flänkkinä on Max Aztekilla. Hyvä positio Maxille. Max on Lyksiä vastaan. Lyx on Spanish. Lyxin pokettina on Paladin, joka on Keltti. Kun taas Maxin pokettina on sitten Suppi Mongolilla. Katsotaan, miten muuraukseen suhtaudutaan. Näyttäisi siltä, että kukaan ei vielä lähde muuraamaan. Pike lähettää nyt yhtä villageria tekemään luumia. Voi olla, että Pike yrittää tuolla yhdellä villagerilla tosiaan muurata. Maxiltakin tulee nyt pari villagerin näköjää forwardiin. Maxilla on tietysti hyvä positio Aztekilla olla flänkkinä, jos aikoo munkkirussia tehdä, mitä en yhtään epäilisi, että tekeekö. Tosiaan Lyksi, kun on vastassa Fänisille, niin Lyksillä tietysti mahdollisuus tehdä Castle Drop tuolta munkkirussia vastaan. Katsotaan, mistä aikoo Max yrittää muurata. Ja tuleeko sieltä Lyks apuun. Hyvin on tota Supin scoutti tossa jo. Kyllä näyttää siitä, että aika aggressiivisesti nyt Max. Aikoko muurata tota kultaa peräti? Vai muurata vaan siitä eestä? Siitä eestä vähän yritti, mutta nyt Lyks lähetti pari villageria puolustamaan. Katsotaan, miten se etenee. Näyttää siltä, että Pike saa kyllä nyt hyvät muurit vaan yhdellä villagerillä täällä. Tää on kyllä tosi hyvä Suomelle toi Pike muuri tossa. Ei siihen joutunut paljon Pikekään investoimaan, kun vaan yhden villagerin lähetti. Tää nyt on tämmöstä tanssimista toistaiseksi. Tää Lyks lähettää kolmatta villageria. Max tällä hetkellä näyttäisi vielä vetäytyvän tosta taistelusta. Minäköinen paussi taitaa nyt olla. Kyllä se vaikuttaa pauselta. Tosiaan kolme villageria. En tiedä, onko liiko Maxin tarkoitus vaan yrittää beittaa Lyksiä, että saa paremman Dark Agein, vai mikä oli idea Maxilla. Ei koko Max lähettää lisää villageria, ei näytä siltä, että Maxilta olisi tulossa lisää villagereja. Ei näytä. Yks kuitenkin haluaa vetäytyä tuohon. Aikoko Max nyt tehdä muurit tähän kohtaan? Vai mitä aikoo Max nyt tehdä? Pike sai hyvät muurit tehtyä. Tuossa olisi kyllä erittäin hyvä tehdä jonkinlaista rushia. Esim. Piken Conquistadoreilla tai jotain muuta vastaavaa, mutta katsotaan mitä aikoo Pike sitten tehdä. Kyllä Lyx nyt tyytyy tämmöisiin huonoihin muureihin, vaikka lähetti kuitenkin enemmän villagereja tuohon kuin mitä Maxilla oli. Maxia se tietysti auttaa vähän, Maxilla ehkä vähän parempi alku kuitenkin suhteessa. Max kuitenkin lähettää vielä kolmannen villagerin, ilmeisesti aikoo muurata nyt vaan tosta. Ja Max sitten siirtyy tänne. Aikoisko tehdä Max tonne muuria? Yksi vaihtoehto Maxille tässä tilanteessa nyt. Jos tohon saisi hyvän muurin, siitä olisi erittäin hyvä tehdä russia, saisi suoraan tänne Kelttiin tehtyä monkrussia esim. Max. Rubenstockin lähettää jo villageria. Aikoo muurata tästä. Joten nyt näyttäisi kyllä erittäin hyvältä muurien suhteen Suomen joukkoille, että saadaan tosi hyvät muurit valmiiksi. Soundia kuitenkin ylöspäin, vai? Mitä mieltä otti soundista? Onko pelisoundit liian pienellä vai liian isolla? Ei, Max menee vieläkin forwardin, mä aikoo tehdä tähän muurit. Kysymys kuuluu, saako ne tehtyä? Lyx lähettää monta villageria sinne. Monta villageria. Max! Ei saanut muurattua, voi. Vähän olisi vaadittu nyt vähän parempaa keskittymistä Maxille siinä
Ja sitten Lyx nyt joutuu aika paljon käyttämään. Sonnit on ainakin nyt ihan hyvä, että okei, hyvä. Yes, yes. Lyx joutuu kyllä käyttämään aika paljon, nyt tuota Villager-aikaa. Maxin jahtaamiseen, mutta olisi tietysti ollut aika hyvä, jos Max olisi tohon ne muuri onnistunut saamaan. Lyx kuitenkin jahtaa nyt 4 Villagerille noita Maxin 2. Ja tietysti aina Maxille edullista. Ja Suomella on muualla kartassa nyt jo hyvät muurit. Saatu hyvät muurit ilman sen suurempia uhrauksia. Kysymys kuuluu, mitä ajatteli kiinalaiset, kun eivät lähteneet muuraamaan? Tai tyytyivät siihen, että suomalaiset muuras. No, sen nähdään viimeistään kohta. Oho, Joe näyttäisi yrittävän menemässä... Aikoko Joe yrittää mennä scouttia? Ei, kyllä taitaa ihan fast castleen mennä. Katsotaan Joe resursseja. Kyllähän se mongolilla onnistuu 2-3 pop fast castle. 2-4 itse asiassa, anteeksi. Joo, ei tässä mitään erityistä ole. Ihan normaali boomi aika Joulla. Ossa. Ensimmäisenä kuitenkin menossa Castle Agelle. Nyt on Villager fightti selvästi. Max lähetti lisää villagereja. Katsotaan kummalle tää nyt päättyy eduksi loppujen lopulta. Lyx lähettää edelleen lisää villagereja. Nyt Lyxillä on 6. Menettää kuitenkin yhden villagerin jo. 3 enää hengissä. Täällä on Piken scoutti auttamassa myös. Joka lisää vaikeuttaa edelleen tuo Lyxi. Kyllä Lyxillä nyt aika hyvältä näyttäisi. Max, toinen villageri kuolee jo Lyxiltä. Kyllä Lyx aika heikossa hapeessa näyttäisi olevan. Max ei ole tainnut vielä menettää yhtäkään villageria. Yhden villageri on tainnut Max menettää vaan. Lyx on kuitenkin menettänyt jo 2 villageria ja scoutin. Kuitenkin nyt taas Max joutuu perääntymään. Mitäs katsotaan muita pelaajia. Pike on aika nopeasti menossa Castlelle kanssa. Vaikuttaa siltä, että Pike ei ehkä russaa tuolla populaatiolla. Tietysti kumpikaan Max eikä Lyx on menossa. Max menetti nyt yhden villagerin. Yhden villagerin lisää, mutta... menettääkö toisenkin vielä? Taitaa päästä tuolla karkuun Max. Max edelleen taitaa lähettää vielä lisää villagereja. Ai, meni yksi lisää vielä Maxilta. Taitaa olla 3-3 menetykset villagereissa nyt Maxilla ja Lyxillä. Tietysti Lyx joutui paljon enemmän idlaamaan, kun käytti niin montaa villageria. Pike, kyllä näyttää siltä, että Pike aikoo mennä kuitenkin Castle Droppia. Ehkä. Nyt en kyllä osaa sanoa. Katsotaan Piken resursseja. Pikellä on vaan 2 villagerin kivessä, joten voi olla, että tekee pelkästään vaan muurit nyt noilla. Kyllä se siltä vaikuttaisi. Pike ei aio tehdä Conquistadoria, mitä ehkä odotin Pikeltä. Kyllä, muuria tulee tuolta ainakin. Loppujen lopulta tämä muuritilanne Maxin ja Lyxin puolella päättyy ehkä kuitenkin edullisesti Maxille. Maxilla on hyvä forward-muuri täällä, jos aikoo tehdä jotain russia. Menossa paljon nopeammin Castlelle kuin Lyx samalla populaatiolla. Anteeksi, Sveorille tässä vaiheessa vielä. Tuppi tekee luumia jostain syystä. Oho, Supilla on stable tulossa. Katsotaas mitä Supilla ja Maxilla sitten on mielessä. Lyx käytti sitä hyväkseen noita villagereja, joilla se tappeli, että teki mining campi tohon kiveen ja ilmeisesti aikoo tehdä castle droppia. Nähdään miten se onnistuu. Lao Cheng se selvästi on kyllä tekemässä munkkirussia. Lao Cheng on aika nopeasti menossa Castlelle ja siellä on semmoinen 8-9 villageria mainaamassa kuuluttaa. Katsotaas miten Lao Chengin munkkirussi onnistuu. Pike kuitenkin jo toisia leijereitä lisää muuria. Varmaan jonkinlainen idea siitä, että Monkrus olisi Aztekilta tulossa Suomella. Kaikki muut on tällä hetkellä menossa Castlelle suurin piirtein samoihin aikoihin, unohtamatta Maxia ja Lyxia. Katsotaan milloin pääsee Max ja Lyx Castlelle. Tietysti sinänsä ihmettelin tätä Supin stablea, koska
jos Maxin kanssa aikoo suppi hyökätä, niin Max ei kuitenkaan vielä hetken saa itsekään tehtyä armeijaa Kastelta. Ja katsotaan, miten se toimii loppujen lopulta. Max kuitenkin nopeammin up kuin Lux. 18 minuutin Kastelake kuitenkin Maxille tulossa. Katsotaan Luxin resursseja. Lux tekee Wilberovin, mutta ei taida senkään jälkeen riittää ruoka Luxille. Kyllä Luxille voi tulla ongelmia. Tosiaan noin paljon viluja kivessä ja noin huonolla alulla, niin voi olla, että Lux saattaa joutua ongelmiin nyt Maxia vastaan, jos Monkrushia on tulossa. Tuolla on itse asiassa reikä. Siitä on yksi kohta kokonaan kiinnellä muuraamatta. Olisiko siitä menossa jotain nyt? Jotain supin armeijaa esimerkiksi. Siihen Rubenstock teki gatein. Onko Rubenilla mitään armeijan rakennusta? Ei taida olla. Ruben taitaa mennä vaan ihan 4 TC. Huumia. Katsotaan Rubenia. Tekeekö 3 vai 4 TC? Keltillä tietysti aina mahdollista tehdä 4 TC. Taitaa mennä kuitenkin vaan 3 TC:tä. Rubenstock nyt. Muuraus sen verran häiritsi, että... Täällä Rubenstock on yrittänyt muurata näinkin forwardista. Villageri on siellä vielä hengissä kyllä Rubenilla, mutta muuria ei tainnut saada valmis. En tiedä, oliko vahinko Paladinilta vai tarkoituksellista, mutta trappas oman knightinsa tuonne väärälle puolelle. Se ei sitten, knightia ei saa ulos siitä, ellei sitten deletoi stableen. Ja tapauksessa nämä Rubenstockin muurit ei taida onnistua nyt. Ei taida onnistua, mutta joka tapauksessa joutuu häiritsemään. Ja tietysti kun Paladinkin teki tämmöistä stableen, niin hidastaa jonkin verran sitten Paladinin boomia. Katsotaan mitä... Ja se vaikuttaa tietysti mitään nyt ei ole, mistä Paladin pääsi sisälle. Lovecheng Monkirussa, kuten odotettiin, mutta Ikellä on jo aika monta leijeriä muuria valmiina. Joten aika kauan kyllä kestää, että Paladin, tai siis Lovecheng tuosta pääsisi läpi. Katsotaan, miten Lovecheng muuten. Pelaako yhdellä Town Centerillä? Kyllä näyttäisi pelaavan yhdellä Town Centerillä. Tää on kyllä aika paljon toi Rubenin yksi ainoa villageri tuolla. Tuolla on niinku aiheuttanut hämminkiä kiinalaisille, kun tosiaan Paladin teki ton stableen ja sitten täällä Lovechengkin on muurannut itsensä ja Paladinin välistä tuota. Ja Lux tosiaan hakkas tuota muuria. Aika paljon tehtyä damagea niin sanotusti Rubenstock pelkästään tuolla yhdellä villagerillä tuolla, joka häiritsi. Maxilla, nyt Kaslilla Siege Workshop ylhäällä. Lisäs kuitenkin toisen Town Centerin Max jo. Näyttäisi siltä, että Max tyytyy nyt tämmöiseen eko-tyyliseen munkkirussiin. Ei kyllä ole vielä varaa lisätä edes Mangonelia. Kohta taitaa olla. Katsotaan, jonkinlaista painetta näyttää selvästi Maxilta olevan tulossa, mutta kuitenkin tekee ekonomiaa, että on vähän ekonomipainotteisempi. Lapsenilla on vasta 2 Mangonelia nyt jo. Vasta ensimmäistä leijeristä muuria päässyt läpi Lovechengkin. Pikellä on vielä 2 tulossa, samoin Fortified Wall, joten Pikellä ei pitäisi kyllä olla mitään ongelmia. Kerkee rakentaa varmaan vielä 3. leijerin tohon. Joten Pike on ihan fine, ja tosiaan minkäänlaista ekonomiaa ei ole vielä lisännyt vihreä Lovecheng. Jos nyt katsotaan vielä noita boomeja, niin... Supilla ja Joulla aika samanlaiset boomit. Rubenstockilla ihan hyvä boomi. Myös selvästi paremmat boomit on kuitenkin suomalaisilla kuin mitä kiinalaisilla on. Toisaalta ei nyt muutama tai parin villagerin heitot sinne tänne ei ole niin ratkaisevia kuitenkaan. Ja näyttää siltä, että Suppi ei tehnyt yhtään armeijaa tuosta stablesta. Ehkä se oli vaan hätävaro toimi. Tai sitten alkaa nyt lisäämään. Max tosiaan nyt aikoo noita... Muureja alkaa ampumaan tuolta, mutta siellä on Lyxiltä jo Kaslekin tulossa. Joten jos Max siitä läpi pääsee, niin siitä ei hirveästi saa tehtyä aikaan. Eikä Maxilla olekaan muuta kuin toi Siege Workshop tuolla. 2 Town Centeria edelleen Maxilla. Lovechengin pusku kyllä näyttää aika pahasti hyytyvän tänne Siegen muureihin. Ei kyllä tule tuosta Lovecheng pääsemään
pääsemään läpi ollenkaan. Käytännössä tarkoittaa sitä, että Love Cheng on selvästi jäänyt jälkeen ekonomiassa. Katsotaan, mitäs aikooko tehdä jopa jotain Fast Imperialin tyylistä Love Cheng. Kyllä, kyllä tekee Fast Imperialia, joka ei tosiaan niin nopea ole kuitenkaan, mutta kuitenkin meni yhdellä Town Centerillä Imperial Ageille. Katsotaan, miten Love Cheng aikoo selvästi Castle Droppia, olisiko sen jälkeen jotain trebuja ehkä tulossa. Katsotaan, miten tää toimii Love Chengin toimesta, tämä strategiavalinta. Voi tietysti aiheuttaa ehkä ongelmia, se riippuu nyt erittäin paljon siitä, kuinka nopeasti pääsee Pike itse ja Rubenstock sitten Imperialille tekemään armeijaa. Rubinilla vasta handcard, katsotaan Piken resursseja, ei ole vielä ihan lähellä menossa Imperial Ageille, eikä villakereitakaan ole hirveän paljon. Ota sitten Rubenstock. Rubenillakaan ei vielä ihan oo tarpeeksi, mutta ei kovin kauan varmaan mene Rubenilla kuitenkaan. Ota suppia. Supillakin vielä hetken aikaa kestää. Katsotaan mitä Max aikoo tehdä. Max huomasi ton kassen ilmeisesti. Se taas. Huomasi kasle ja vaihtoi sitten hyökkäyspaikkaa. Täällä on itse asiassa muuriton alue nyt, mutta Maxilla ei ole... On Maxilla munkkeja, mutta tuolta tulee Paladinin Knightia. Katsotaan. Ei taida ihan huomaa. Oi, nyt siinä aika tiukalla. Oi, mitäs tekee Max? Mangonel taitaa mennä, mutta saako konvertoitua Knightin? Ei tainnut saada Max konvertoitua sitä Knightia. Max nyt 50 villageria. Onko Max lisännyt vihdoin kolmannen Town Centerin? Ei ole vielä, kahdella Town Centerillä edelleen pelaa. Katsotaan mikä on nyt Suomen reaktio, kun huomaa, että Love Cheng on Imperial Ageillä. Mikä on reaktio? Mitä tekee Pike? Mitä tekee Rubenstock? Tosta kohta ollaan kyllä jo läpi. Siinä Castle tulee ihan muurin viereen. Rubenstockilta Siege Workshoppeja tulossa. Pike tekee Castlea. Riittääkö tuo Castle suojaamaan Pike? Sitä emme tiedä. Nyt alkaa Pike mennä forwardiin ja aikoo tehdä jonkinlaista muuria tuohon vielä vähän hidastaakseen. Hidastaakseen Love Chengi. Nyt olisi erittäin hyvä, jos Pike pystyisi pääsemään nopeasti Imperial Ageille tästä. Max on menossa Imperial Ageille. Tuppi ja Jou siellä kohta ovat. Tämä on Rubenstock. Eli Maxikin vähän tämmöstä low-eco-tyylisempää. Imperial Age aika. Samoin Maxkin tekee Castlea, joten... Vähän samantyylinen strategia Maxilla kuin mitä Jinghao, tosin Maxilla on nyt selvästi enemmän ekonomiaa tehtynä. Max, Pike luultavasti kerkee saamaan ton yhden leijerin muuria tosta tehtyä. Joka hidastaa kyllä aika paljon Love Chengia. Kuvittelin jo, että Love Cheng olisi nopeasti päässyt tuosta läpi, mutta ei kuitenkaan pääse, kuitenkin vasta normirameja. Nyt on Love Chengin kuitenkin mahdollisuus, että se kuttaa tuolla trebuchetilla ton noin puut tosta. Ja siitä menee sitten läpi, mutta ei nyt näyttäisi tekevän kuitenkaan niin. Mitä tekee Jou? Jou on kuitenkin saanut vapaasti boomata mongoilla. Aikoko Jou liittyä nyt tänne Love Chengin puskuun? Näyttäisi siltä, että Jou rakentaa kasleensa keskelle karttaa. Toista. Kaksi kastelia tuolla ihan aivan keskellä karttaa, joten tuntuu jopa siltä, että Jou aikois fokusoitua tänne Maxin ja Supin puolelle. Ai ai, ei saanut kyllä nyt Pike tehtyä toi muuri loppuun saattaminen olisi ollut kyllä erittäin tärkeetä mun mielestä. Tuntuu kuitenkin siltä, että Pike varmaan on ihan ok. Kaksi trebua ampuu Piken kastleja, mutta... Eiköhän toi pysy tossa Pikellä pystyssä. Pikellä hyvä ekonomia, kohta pääsee Imperial Ageille, jos vaan Paladinia saa, tai ehkä vähän laittika vai sitten Paladinia, niin on varmaan ihan ok. Rubenstock tekee nyt Coin Agea.
jostain syystä. Rubenilla ei vielä sielläkin onageri ole tulossa, mutta näyttäisi, että Ruben nyt aikoo tehdä vaan noita onagereja. Ei, kyllä nyt on sielläkin onageri tulossa ja Rubenstockilla. Mutta kuitenkin pelkkä fokus taitaa Rubenilla olla noihin. Sielläkin onageri ei aio tehdä välttämättä muuta armeijaa. Tietysti eipä halberdierit tai vuodit nyt tuossa tilanteessa kovin hyvin pärjäisikään. Täällä on vähän reidiä, aletaan jo rakentaa Suomen joukkueelta, katsotaan miten Kiina. Täälläkin on trade tulossa, mutta täältä sitten, että Kiinan trade route on kyllä aika huono. Tuossa on monta tuommoista aika tiukkaa kohtaa. Katsotaan Suomen trade. No ei se Suomen treidikään nyt niin paljon parempi ole, ehkä vähän parempi kuitenkin. Totta kai niitä voi noilla siegeonagereilla kuttaa myös. Ike kovasti haluaa pitää ton kaslensa hengissä, en tiedä minkä takia. Ui, nyt tulee kyllä jo Mister Joe Eliten Mangudai, että on siellä kyllä supiltakin on tullut muutama Mangudai puolustamaan. Joten ei pitäisi siinä suhteessa olla Suomella ongelmia. Ikellä armeijaa tulossa. Ike upgradeaa nyt kavalieria, mutta yhtään armeijaa ei vielä oo. Iken pitäisi saada nopeasti tehtyä tosiaan kavalieria. Nyt, ja sitten ei pitäisi olla enää minkäänlaista ongelmaa. Toinen kasli kylläkin tulossa aika forwardin tuohon Pike main kullan juureen. Vihreältä, joten trebutsetteja olisi kyllä tarvittaisi nyt kovasti. Katsotaan mitä saa aikaa Rubenstock noilla siegeonagereilla. Siinä on kolme. Kysymys kuuluu, onko Rubenstockilla heresy? Kohtahan se nähään. Kyllä taisi Rubenstockilla olla heresy. Munkit on tapettu, Mangudai tapettu, mutta Kasle meni kuitenkin pystyyn. Missä vaiheessa Rubenstock on tehnyt heresyn? Katsotaan nopeasti. Ja kyllä, Rubenstock teki heresy. Eli heresy on tosi kallis upgrade, maksaa 1000 kultaa, mutta se tietysti tekee sen, tai heresy on käytännössä upgrade, joka sitten, kun jos sun unitit konvertoida, niin ne kuolee eikä konvertoidu. Max toisella puolella yrittää kovasti trebucheteillä kuttaa. Mutta nyt siellä tietysti on Rubenstockin siegeonageri, jonka kanssa pitäisi päästä sisään sieltä. Mutta näyttää siltä, että ei välttämättä pysty sillä puolella nyt puskemaan. Stuppi siirsi omat mangudansa tälle puolelle. Täällä on kyllä selvästi Suomella parempi almeja nyt, mutta siege puuttuu. Tarvitaan trebusetteja kovasti Suomen joukkoilta tällä puolella. Pitää toi Aztekin linna saa tosta alas. Supilla siellä kuitenkin paljon enemmän mangudaita on kuin Mister Joulla. Mister Joulla 17 mangudaita. Supilla 40 mangudaita. Tää puoli olisi nyt erittäin tärkeä Suomelle päästä läpi äkkiä. Sieltä pystyisi Tuppikin jonkin verran mangudaita lähettää tradeen. Ja selvästi tää näyttäisi olevan nyt Suomella mielessäkin. Maxilla tosiaan näyttäisi armeija olla pelkkiä munkkeja ja trebusetteja tällä hetkellä. Tämä tietysti nyt se, että Suomen trade kuolee ikävästi tuossa edessä, joten tää pitäisi kyllä nopeasti saada lierattua Suomen toimesta tämä hyökkäys täällä. Suomella on armeija siihen kyllä, mutta siege puuttuu. Tarvittaisi nyt jopa rameja Rubenilta, mutta ei Ruben taida tehdä rameja, pelkästään trebusetteja tulossa. Tää on nyt sinällään huono, koska kun siege puuttuu ja täällä on kuitenkin paljon armeijaa Suomelta, niin nää on tavallaan aika hyödyttömiä nyt. Ehkä Pike vähän turhankin paniikisti alkaa tekemään nyt bombard towereita. Kyllä tämä varmasti saadaan hyvinkin Suomen toimista kliinattua, mutta kuinka paljon se sitten tulee maksamaan? Ja kuinka kauan siinä kestää? On kysymyksiä. Max, muutama Jaguari. On Lyksikin kyllä pahoissa ongelmissa. Lyksillä on vielä se huono puoli, että ekonomia on erittäin heikko Lyksillä. Onko täältä, juosko tuolta, kyllä, juosko Mangudaita treidiin? Ei juossu. Tuppi vasta nyt siitä tulee mukaan. Tapauksessa Rubenin pitäisi vähän enemmän kutata vielä tuosta, että pääsisi läpi.
jonkinlaista Elite Ward Raider raidia tulossa. Suomen pelaajien Paladinin toimesta, mutta siellä on kyllä Mangudaita selvästi pelastamassa jo. Suomi joutuu aloittamaan nyt treidin tälleen lyhyesti just tämän takia, koska tää puskutellaan, mutta nyt se onkin keretty jo puskea takaisin. Siellä Trebuseetit tuhosi sen linnan siitä. Ja Pikellä nyt Paladinkin jo tulossa, joten hyvin täällä on puskettu tällä puolella takaisin. Skoreerosta kyllä näkee myös sen, että miten heikot ekonomiat on Kiinan joukkoilla nyt. Lisää Trebuseetteja tulossa. Aika hyvältä alkaa nyt näyttää Suomelle tää tilanne. Lyks tosiaankin on erittäin paljon jäljessä täällä. Nyt tarvittais Rubenilta vähän enemmän keskittymistä, että sais kutattua tosta. Voisi ihan hyvin mennä tosta suppi läpi Mangudailla suoraan Kiinan tradeiin. Tosiaan Kiinan trade nyt ei näytä kovin vahvalta silloin. 9 karttia joolla, 11 paladina, 3 lyksillä, kuten näette tossa. Suomella vähän enemmän ehkä treidiä, ja nyt vihdoin Suomi saa myös tehtyä tänne pitkälle asti treidin. Kylläpäs on Suomella täällä armeija. En tiedä, miten aikovat kiinalaiset vastata tohon armeijamäärään. Lovecheng tosiaan meni aika pienellä ekonomialla Imperial Agelle, eikä saanut kuitenkaan tehtyä hirveesti, niin mitäs aikoo nyt Lovecheng tehdä? Näyttää siltä, että pelkästään munkkeja. Edelleen vaan 3 TC, villager-määrä aika pieni Lovechengilla. Täältä nyt Rubensta kuttas vihdoinkin läpi. Tänne Mangudait. Kyllä Mangudait tulee nyt tästä kutista läpi. Täällä ei oo kyllä nyt mitään Kiinalla, millä vois puolustaa. Tästä nyt voisi tehdä Rubenstock kutteja, niin tekeekin, ja varmaan siitä sitten nyt vois mennä tuppi läpi. Kyllä, siitä nyt menee suppi läpi, katsotaan mitä suppi aikoo tehdä. Vilkaistaan nopeasti toista puolta. Sielläkin katsokaa kuinka paljon nyt supilla on Mangudaita. 77 militaria. Kaikki niistä taitaa olla Mangudaita. Tälläkään puolella ei ole oikein mitään vastausta. Siellä on joulla jonkin verran Mangudaita, mutta ei lähelläkään niin paljon kuin mitä supilla on. Suppi pelaa nyt erinomaisen hyvin omasta mielestäni. Joo, kuitenkin lähettää paljon apua tänne toiselle puolelle myös. Ehkä vähän enemmän Mangudaita siinä kuin mitä supilla, mutta jos tuolta munkit ja siegeonakerit otetaan tähän lukuun mukaan. Katsotaan, näyttää sitä, että suppia jo päättää tapella. Ei kyllä suppi vielä perääntyy. Saako Rubenstock ammuttua tuolla siegeonakerilla? Ei näyttä saavan vielä ainakaan. Sieltä takaa kuitenkin tulossa jonkinlaista osumaa noihin Paladin Warriorin. Nyt tulee ihan, siinä tuli aika hyvä shotti. Yksi hyvä shotti osui ainakin Rubenilta. Ei ihan täydellistä, mutta selvästi iso massa kaatunut joulta, joka nyt vaikuttaa siltä, että no, ehkä joulla on kuitenkin vielä enemmän Mangudaita, mitä supilla. Joka tapauksessa tätä ei pysty oikein mitenkään nyt Kiina pysäyttämään. Lovechengillä on pelkästään munkkeja, jotka konvertaessaan ei konvertoi noita Rubenstockin siegeonakereja. Kuten sanoin jo, Rubenstock teki heresy heti alkuun. Sama trendi tällä puolella. Kyllä nyt Suomella on kova pusku menossa molemmilla puolilla. Eikä näytä siltä, että siellä pystyisi kiinalaiset holdaamaan. Tosiaan Paladin meni siegeonageria, siis Elite Ward Raiderita, ja vasta nyt tekee siegeonageria. Joten tähän asti on ollut Kiina ilma, ja vielä hetkeäkään joutuu olemaan ilman siegeonageria auttamassa omaa tiimiä. Yksi kastle nyt joulta alhaalla. Kyllä nyt vaikuttaisi tosi hyvältä sen suhteen, että Suomelle. Toinen iso ongelma siegeonagerin puuttumisen lisäksi on se, että Lyx ei ole koskaan vaiheessa päässyt kunnolla peliin mukaan. Ja Paladinkin on erittäin tärkeä unitti olla tässä mukana Mangudain kanssa. Ja tästä, että Lyx joutuu lisäämään jopa light coveria tonne sekaan. Paladinia kuitenkin upgradeaa nyt Lyx.
Mutta nyt on molemmilta puolilta puskettu kyllä Kiinaa, pusketaan edelleen Kiinaa niin pahaan paikkaan, että en kyllä näe mitenkään, miten tästä Kiina enää pystyisi tätä peliä hoitamaan itselleen. Mielestäni hyvää peliä ollut Suomelta tässä, erittäin kontrolloitua, hallittua pelaamista. Ei ylilyöntejä, ei liian riskialttista pelaamista. Kyllä täältä nyt tää puoli nyt ei kyllä pysty enää jou yksinään suojaamaan tuo jonkinlaista muutama pikemiestä nyt tulee Paladinilta, mutta ne ei oo edes halberdiereja tosiaan, kun täällä on Supin Mangunaitakin seassa. Aika paljon kasteja kuitenkin vielä suojaa tälläkin puolella Kiinan tradeja. Mutta kun noi mongolin kastet saa alas, niin sen jälkeen on tie kyllä vapaana suoraan ekonomioihin ja tradeihin. Samoin myös sen jälkeen Joun armeija tekemismahdollisuus pienenee. Kun kastet vähenee, niin produktio hiljenee myöskin. Sitten Joulta hidastuu. Ehkä vähän onnistui jopa Kiina nyt täällä puskemaan takaisin täällä toisella puolella. Tää on tietysti niille paljon kriittisempi, koska niiden trade kulkee suoraan Lyxin basin keskeltä. Joten jos ne tän olis hävinnyt, niin peli olisi varmaan jo... Tai olisivat varmaan jo resignanneet tässä vaiheessa. Ei kuitenkaan mitään vakavaa tällä puolella Suomelle vielä. Kun taas tämä puoli edelleenkin jatkaa puskemistaan, siellä on niin isot kasat Siegeonagiria, Paladinia ja Mangureita Suomen joukkueella, että ei ole hirveästi nyt tähän vastausta kiinalaisilla. Kyllä se Black Forest toimii, se toimii nuo aikaisemmin ja se toimii nytkin. Viime Nations Cupissa Suomi käytti Black Forestia homemappina sekä Kiinaa että Vietnamia vastaan ja molemmat voitettiin, joten tähän asti on Suomella kyllä tämä Black Forest aina toiminut. Kertaakaan sillä ei ole turnauksissa hävitty, kun on Black Forest otettu. Lao Cheng yrittää saada lisää upgradeja munkeille, mutta tosiaan ei munkin tässä vaiheessa peliä ilman kunnollista supporttia. Kaiken lisäksi kun Rubenstockilla ainakin on heresy ja ehkä jopa muillakin pelaajilla, joten konvertoinnit ei edes konvertoi. Tosiaan näette varmaan, kohta kuolee ehkä jokunen, siinä kuoli yksi ja toinen. Tosiaan noin Rubenstockin onagerit kuolee, kun ne konvertoijaan, ne ei käänny, ne ei vaiha puolta. Muutama hyvä shotti kuitenkin. Ike rakentaa Bombard Towereita täällä myöskin. Katsotaan, miten toinen puoli etenee. No siellä on vähän saanut nyt Kiina kuitenkin mappia takaisin. Tietysti se vaikeuttaa tietysti maksin on aika vaikea tässä vaiheessa enää saada kovin hyvää impactia täällä aikaiseksi. Mutta kyllä se isompi ongelma nyt on tämä puoli kuitenkin Kiinalle. Katsotaan, minne täällä aikoo vielä Suomi mennä. Tuolla on aika iso kasa Mangudaita nyt Rupilla. Voi olla, että tästä yritetään ehkä kutata läpi ja juosta tradeen mahdollisesti. Lyx näyttää nyt lähettävän ovat Paladinsa tänne toiselle puolelle. Katsotaan, mitäs ne voisivat saada aikaan sitten nuo Lyxin Paladin tällä puolella. Otetaan, olisiko ehkä pikkusen liian kovalla kuitenkin ääni. No eipä sillä hirveästi varmaan ole merkitystä. Tuosta taisi nyt kolmas kasle tuhoutua Paladinilta, ei sillä, että ei taida tehdä Ward Raidillä tässä vaiheessa peliä enää mitään. Aika kasa trebusetteja on nyt Rubenilla. Parempi olisi, ettei menetä noita. Siellä tulee muutama Siege Onageri nyt ampumaan trebuja. Ei saanut ammuttua, hyvin pysy elossa Rubenilta noin. Ikellä ei ole heresy, joten piken Paladinit kyllä konvertoidaan, mutta eipä se hirveä iso ongelma on. Noita munkkeja ei kovin paljon ole. Nyt tulee Lyxin armeija tänne puolelle. Siinä ei kovin paljon ole Paladinia, mutta se ehkä saattaa jopa olla riittävästi
pidät holdaamaan tätä puolta. Tällä hetkellä siitä hyvä shotti. Ui, ei osunut ihan kovin hyvin. Saiko Ruben parempaa shotti? Ei vähän missäs toi toinenkin ammus. Joutuu nyt ottamaan trebuchetit tuolta turvaan. Ehkä yksi tai kaksi saattaa menettää kuitenkin. Rubenista ai vähän ehkä suicide liike kuitenkin Joolta tonne Bombard Towerit ja Eliten Mangudan keskelle. No nyt on kuitenkin jo... Jostain kummasta syystä on onnistunut molemmilla puolella kuitenkin nyt pysäyttämään Kiina-Suomen hyökkäykset. Nyt vähän liikaa on seisoskeltu tällä puolella mun mielestä. Tämä pitäisi nyt vähän saada liikettä aikaan Suomen. Kyllä nyt tälläkin puolella näyttää siltä, että Kiina onnistuisi ehkä vähän puskemaan takaisin päin. Ruben aikoo tehdä Wardrailerin, en oo ihan varma onko tuo välttämättä paras vaihtoehto. Nyt täältä kuitenkin lähdetään Suomelta tradeen. En tiedä onko tuolla Kiinan joukkoilla nyt tarpeeksi pysäyttämään tätä tulevaa raidia. Ei täällä kyllä nyt hirveesti, on siellä muutama Siege Onageri Paladinilla. Mutta on siellä myös sekä Maxilla että Rubenstockilla omia. Ei kyllä. Vähän pelottaa ilmeisesti kuitenkin suppia nuo muutamat paladinit tuolla. Ehkä siitä pitäisi vaan rohkeasti nyt mennä tuohon. Nyt on kyllä semmoista suisain mestaa tuolla. Mutta Max onnistuu konvertoimaan ilmeisesti nuo Siege Onagerit tosta. Mutta saako siitä Paladin shottia, ei kyllä Zuppi on sen verran varovainen, mutta mitäs tällä puolella nyt menee? Aika kovaa puskua alkaa tulemaan nyt Mr. Joulta. Kuitenkin lisää Tiegeonageria tulossa Rubenstockilta, joten en usko, että tämä pusku johtaa mihinkään. Ei oo kyllä täällä nyt tarpeeksi mangudeita supilla, että saisi tuota treidiä tuhottua. Tarvis jotain paladin supporttia tai muuta vastaavaa nyt noin mangudeit tuolla. Ollaan. Taitaa yksi kasve ehkä kuolla nyt supilta vai kuoleeko? Taitaa pysyä, kyllä pysyy vielä hengissä. Supin kasle tällä puolella. Nyt on kuitenkin pelottavasti nyt pysäytetty Suomia. Ja vähän niinku, vaikka skorekin erokin on kyllä tosi iso, enkä mä nyt usko, että Suomi tätä onnistuu häviämään, mutta joka tapauksessa Kiina onnistunut nyt holdaamaan tuolla aika hyvin. Tuolta tulossa Joolta tradein raidia, mutta hyvin Rubenstock on perillä tilanteesta ja on muurannut jo metsää tuolta valmiiksi. Siitä ei taideta päästä läpi. Rubenstock lähettää sinne jonkin verran Peach Onageria. Vaikka tää ensimmäinen raidi tältä keskeltä, mikä Suomi kuttas läpi, ei ollut kovin onnistunut, mutta tästä on kuitenkin nyt hyvä ottaa tää mappi haltuun. Täällä rupeekin pike tekemään Bombard Towereita ja tän puskun painopiste nyt siirtyy tänne keskustaan. On nyt itse asiassa pikellä jonkin verran paladinia treidissä, eikä näytä siltä, että noita vastaan on kiinalaisille nyt hirveesti armeijaa. Sinne vaan supi nyt pitäisi lähettää myös noin mangudait tuonne tuhoamaan treidiä. Täällä ei hirveen paljon näy tosiaan Kiinalta oleva armeijaa. Niitä kävi Joon mangudaille. Pääskö ne läpi? Ei tainnut päästä. Meni takas tänne. Täällä nyt Suomi Rubenstockin massa Siege Onagereilla onnistunut puskemaan takaisin uudestaan. Mitä kävi Joon armeijalle? Joo lähetti sen itse asiassa loppujen lopuksi tänne keskustaan suojaamaan, mutta pääseekö se sieltä, uskaltaako edes tulla läpi, en tiedä. Joka tapauksessa nyt kun ne mangudait ei ole täälläkään, niin Suomi pystyy uudestaan puskemaan täällä takaisin. Mun mielestä on kyllä edelleen aika paljon trebuchetteja tuolla. Joten siitäkin pystyisi puskemaan. Onpas Rubenstockilla muuten siegeä. Katsotaan monta Siege Onageria on. 34, se on aika paljon.
rameja tulossa nyt Maxilta. Ja tää on nyt sen verran kovan paineen alla täältä tää Kinan trade, mutta taas tulee nuo Joon pelastavat Mangudait. Mutta saako Max hyviä shotteja? Ihan kohtalainen shotti tuli yksi. Ihan semi-hyviä. Joka tapauksessa tää paine, mikä täältä on tullut Kinan tradeen, niin johtaa nyt siihen, että kiinalaiset päättää resignaa. Ei oikein pystytä holdaamaan nyt mitään kohtaa täällä kartassa Kiinalta, joten Suomi hoitaa tämän pelin kyllä kotiin. Ihan mun mielestä suht kliini peli ja tota, ei niinku huolen häivää oikeastaan missään vaiheessa peliä. Hyvä peli Suomelta. Ja tilanne on taas tasan 1-1.